Tänään puhutaan renkaiden koko merkinnöistä, jotta me löydetään sitten kaupasta juuri se oikea rengas meidän pyörään. Morjes. Renkaiden koko merkinnät tuntuu aiheuttavan paljon hämmennystä, eikä ihme, koska niitä merkintätapoja on monia, eikä ne aina ole edes ihan loogisia. Tietysti jos sä lähdet hakemaan siihen pyörääs vanhan renkaan tilalle uutta, niin paras lähtökohta on katsoa sitä vanhasta renkaasta ne merkinnät ja etsiä samanlaista, mutta välttämättä sä et löydä sellaista. Johtuen just tästä kirjavasta merkintäkäytännöstä ja siksi toiseksi jos sä haluat vähän leveämpää tai kapeampaa tai jotain muuta muutosta siihen setappiin, niin sun täytyy tietää, mitä ne merkinnät tarkoittaa. Lähdetään liikkeelle, otetaan tähän esimerkiksi tämmöinen Cyclocrosserin 28-tuumainen rengas. 28-tuumaiseksi puhutaan siis tämmöistä rengasta, niin kuin maantiepyörän rengas on 28-tuumainen ja semmoisessa perinteisessä mummopyörässäkin ne on 28-tuumaisia renkaita. Ja ensimmäinen merkintätapa onkin tuumamitoitus. Tässä lukee 28 kertaa 1,35. Tarkoittaa sitä, että se on 28 tuumaa ulkohalkaiseltaan se rengas ja leveys 1,35 tuumaa, joka on 35 millimetriä. Ja tämä voitaisiin merkitä myöskin murtolukuna, eli 1 3/8 tuumaa tämä leveys, mikä on se vanhempi merkintätapa. Sitten on vielä yksi variaatio se, että siinä onkin 3 tekijää siinä merkinnässä, jolloin siihen tämän ulkohalkaisijan ja leveyden väliin tulee vielä renkaan korkeus murtolukuna. Eli kertauksena tästä tuumahommasta, jos siinä on 2 tekijää, ensimmäinen on aina renkaan ulkohalkaisija ja toinen on se renkaan leveys, joko desimaalilukuna tai murtolukuna. Jos siinä on 3 tekijää, ne on todennäköisesti silloin murtolukuja. Ja ensimmäinen taas se halkaisija, toinen on renkaan korkeus ja kolmas renkaan leveys. Tätä tuumamitoitusta käytetään edelleen yleisesti niin kuin maastopyörän renkaassa. Tosin se yleisin merkintätapa on just tämä, mikä tässäkin, että se leveys on kerrottu desimaalilukuna, mutta edelleen tuumina. Ylipäätään renkaan koon merkittäminen sen ulkohalkaisijan mukaan kuulostaa tietysti aika kummalliselta tavalta, ja sitähän se onkin, mutta se vaan periytyy niin kaukaa historiasta ajalta, jolloin ajopeleissä oli jarruja, jotka hinkkasi tähän kulutuspintaan, niin silloin sen mitan tästä keskeltä siihen kohtaan piti olla vakio. Mutta se nyt on vaan semmoinen merkintätapa, eli niissä kaikissa lukee 28, mikä sopii tämmöiselle vanteelle, vaikkei se vanteen koko on lähelläkään sitä 28 tuumaa. Mistä päästäänkin aasinsillalla siihen nykyaikaisempaan merkintätapaan, jota määrittelee iso standardi 5775. Kun tässäkin renkaassa näkyy, tuossa lähellä lukee 35-622. Ja ensimmäinen luku on renkaan leveys milleinä, toinen luku renkaan sisämitta milleinä. Eli pistetään tämä tuohon mitattavaksi, niin katsotaan ensin tämä ulkohalkaisija. Se nyt sattuu tässä Cyclon-renkaassa tosiaan olemaan 70 senttiä aika tarkkaankin, eli 28 tuumaa. Mutta jos me otetaan tähän vertailukohdaksi tämmöinen samanlainen vanne, mutta siinä onkin maantierengas, niin eihän tämä on 1,5 senttiä pienempi tämä ulkohalkaisija, koska tämä on matalampi rengas. Eli nämä tuumamitat on tämmöisiä suuntaantavia ja kuvastaa sitä renkaan ulkohalkaisijaa, kun sen sijaan sitten tämä meidän standardimerkintätapa on täsmällinen ja kuvastaa renkaan sisähalkaisijaa, sitä vannetta. Eli nyt kun me otetaan tähän vertailukohdaksi tämmöinen irtonainen rengas, että me päästään mittaan tämä sisähalkaisija, niin se on aina sen 622 milliä tämmöisessä renkaassa. Oli se sitten maantierengas, syklorengas, mikä tahansa mummopyörän rengas, niin se sisähalkaisija on se 622. Ja jotta tämä asia ei olisi niin yksinkertainen, niin on olemassa vielä 3. merkintätapa, joka on edelleen käytössä eniten ehkä maantiepyörän renkaissa, niin sanottu ranskalainen merkintätapa. Tässäkin renkaissa lukee 700 kertaa 25C. Kaikki helmen tässä merkintätavassa on se, että se on muuttunut ajanoloon se, että mitä se tarkoittaa mikäkin tässä merkinnässä. Eli tuo 700 on alun perin tarkoittanut just sitä ulkohalkaisijaa. Tuo seuraava numero on edelleen se leveys milleinä. Mutta tämä kirjain täällä perässä, sekin liittyy alun perin jotenkin siihen renkaan leveyteen, mutta nykyään se onkin niin, että nimenomaan tämä 700 ja C, kun löytyy tästä renkaasta, niin tarkoittaa tätä 622 millistä vannetta.
Jos siinä on 700B, niin se onkin joku isompi vanne. Siis halkaiseltaan isompi vanne. Eli yksinkertaistettuna siinä pitää lukea 700C, kun ostat maantiepyörään, sykloon tai mummopyörään. Eli sitten jos ostat maasturiin, niin siinä ei edes tätä merkintätapaa käytetä. Tähänkin on merkattu vielä varmuuden vakuudeksi tuonne pienelle, että 622, että ihmiset ei sekoittaisi sitten sitä tuohon lukuun 700, mutta tämmöinen vähän sekavan oloinen soppa on tämä merkintäviidakko, mutta siihen kyllä aika helposti oppii lukeen, että millä merkintätavalla tämä nyt on merkattu. Ja tosiaan se standardin mukainen merkintätapa kyllä yleistyy, se oikeastaan rupeaa löytyy jo kaikista. Lisänä sitten voi olla näitä muita merkintätapoja, ja moni valmistaja tekee, niin kuin tässä Svalbi on pistänyt talvirenkaaseensa, niin tässä on nämä kaikki. Tässä lukee ensin, että 35622 tarkoittaa sitä standardin mukaista merkintätapaa, sitten siinä lukee 28 kertaa 135 ja sitten vielä 700 kertaa 35C varmuuden vakuudeksi, myöskin se ranskalainen merkintätapa. Jos vähän yleistää, niin yleensä näissä renkaissa, joissa on leveys ilmoitettu millimetreinä, niin se mitta pitää paremmin kutinsa kuin niissä, joissa se on ilmoitettu tuumina ja murtolukuina. Ja sitten taas, jos vertaillaan eri rengasvalmistajien nimellisesti yhtä leveitä renkaita, niin niissä voi olla muutamankin millin leveysero. No sitten kun me on löydetty se oikea päällirengas siihen pyöräämään, niin se seuraava kysymys onkin heti, että no minkälainen sisärengas tähän nyt sitten kuuluu. Ja, siinä nyt onneksi noudatetaan pääsääntöisesti samoja juttuja. Muutama pointti taas siitäkin. Tässä on nyt esimerkkinä Michelinin merkintä maantierenkaasta. Tässä lukee 700, viittaa ranskalaiseen merkintään, joka maantierenkaassa on yleinen. 700 kertaa 18-25C. Tarkoittaa siis sitä, että tämä sopii tommoselle alueelle. Rengas kun venyy siellä sisällä, niin se ei ole ihan millilleen niin noponnuukaa. Eli tämä rengas sopii renkaisiin, joiden leveys on välillä 18-25 milliä. Eli tuohon maantierenkaaseen sopiva sisuri. Sitten jos lähdetään katsomaan tuohon syklorenkaaseen, niin näissä onkin sitten jo kirjavampaa merkintätapaa. Tässä on esimerkkinä Continentalin merkintä. Tässä on ne kaikki 3 merkintätapaa, mutta tollain haarukkana, eli mille välille renkaan leveydessä se sopii. Sitten vielä yksi tärkeä pointti sisuria ostaessa on tietysti se, että siinä on oikean tyyppinen venttiili. Näitä on 3 sorttia. Sittenhän meillä on ihan oma videonsakin näistä eri venttiilityypeistä. Eli sen pitää olla semmoinen, että se sopii siihen sun vanteeseen ja että sulla löytyy siihen sopiva pumppu ja niin edespäin. Eli venttiilityyppi pitää muistaa tsekata. Tämmöinen tarina meillä oli renkaiden koko merkinnöistä. Toivottavasti tämä selkeytti asiaa. Pistä peukkoa ylös, jos tykkäsit, että näin todella tapahtuu. Kiitos kun katselit. Mehän nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ja vielä yksi pointti, niin se vanteen leveyshän määrää sen, että kuinka leveitä renkaita sä ylipäätään sille vanteelle voit asentaa. Seuraavassa Velogin uutiskirjeessä tulee liitteenä semmoinen taulukko, jonka sä voit itse ladata. Eli pistä uutiskirje heti tilaukseen, linkki löytyy tuosta alhaalta, niin sä saat sitten kerran kuussa tämmöisiä taustatarinoita sisältävän sähköpostin.